goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storm stops. Moi, eli nyt me saadaan yksi laittaa mulle viestiä, että että se oli suihkussa, niin se ei pystynyt vastaamaan. No niin, nyt soitetaan hänelle. Toivotaan, että se nyt vastaa sitä oikeesti. No niin, moikka. Moi. Haluatko kysyä multa jotain? No, ootko minkä ikäinen? Mä oon 10-vuotias. Okei, mäkin oon. Okei. Mitä sä oot tänään tehnyt? No, mä oon tällä hetkellä mun kaverin kanssa jäämisessä. Ootteks te missä? Me ollaan täällä Vitikkalan koululla. Joo. Okei. Mitäs sä aiot tehdä tänään? Mitä? Mitäs sä aiot tehdä tänään? Ai minä? Niin. No mulla on tossa 6 aikaan peli, jalkapallopeli. Okei, tsemppiä sinne peliin sitten. Joo. Joo, mutta mun täytyy nyt lopettaa, kun mun täytyy soittaa vielä muillekin. Joo, moikka. Moikka. Ihan kuin olisi ollut joku kaveri, oli hauskaa puhua. Ota, katsotaan nyt, jos joku toinen vielä vastaisi. Niin, nyt soitetaan jollekin. Mä en edes tiedä, kuka tää on. Nyt soitetaan ja toivotaan, että se vastaa. Valit numero ei ole käytössä. Olkaa hyvä ja Hello. Moikka. Moi. Haluaisitko sä kysyä jotain? Mitä? Mitä haluaisitko sä kysyä jotain? Sä et sanonut, kuka sä olit! Oh my god, siis tää on kysymys ihan sikaa niinku monta kertaa, että soita, please, soita. Sit se niinku... No niin, nyt soitetaan seuraavaan. Numero ei ole käytössä. Olkaa hyvä ja tarkastakaa. Moi. Moikka. Onko levällä? Joo. Okei, ei kuulu hyvin. Okei, no ootapa. Kuuluuks nyt paremmin? Joo. Okei. Haluaisitko kysyä multa jotain? No, vaikka missä asut paikkakunnalla? Mä asun Jämsässä.
Joo. Okei. Okay. Mites on päivä mennyt? Ihan hyvin. Okei. Okay. Teekö se vielä? Ootteko se ulkona? Joo, ollaan ulkona. Joo. Joo, haluaisitko sanoa jotain mun katsojille? En mä tiedä, mutta minkä ikäinen sä oot? Mä oon 10-vuotias. Joo. Mutta mun pitää pitää nää puhelut tosi lyhyenä, koska mun pitää soittaa aika monelle vielä. Okei, mutta heippa. Moikka. Moi. Moikka. Niin? Niin, tiedätkö kuka mä oon? En. Mä oon Leevi. Okei. Haluatko sä kysyä multa jotain? Joo, mistä sait idean aloittamaan YouTubeamisen? No siis mä vaan halusin niinku aloittaa ja sain idean siitä, kun mä katsoin tosi paljon muiden videoita, niin sit mä halusin aloittaa itsekin. Okei, ja sä oot tosi hyvä tekee videoita. Kiitos. Joo, mun pitää nää puhelut tosi lyhyenä, koska mun pitää soittaa monelle muullekin vielä. Mut joo. Joo. Moikka. Alo. Moikka. Alo. Moi. Moi. Tiedätkö sä, kuka mä oon? Mitä? Tiedätkö sä, kuka mä oon? Ei. Mä oon Leevi. Leevi, aha, Leevi. No. Kuka tarvitsi sinulle? Kuka tarvitsi sinulle? Kuka tarvitsi sinulle? Olkaa hyvä ja tarkastakaa numero. Numret ni har slagit, inte i bruk. Var god och kon... Nella. Moikka. Leevi tässä. Onko sä Leevi? Joo. Okei. Okay. Haluaisitko kysyä multa jotain? Huhuu. Kuuletko? Joo, haluaisitko kysyä multa jotain? Mikä on sun lempieläin? Mun lempieläin on kissa. Okei, mun on gay, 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 mun on koira. Okei. Mitä oot tehnyt tänään? Mä oon käynyt mun kaverin kanssa meidän koiran ja meidän koiran kalenkilla esimerkiksi. Okei. Okay. Haluatko sanoa jotain mun katsojille? En mä. Okei. Okay. Moikka. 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 Moi. Tiedätkö sä, kuka täällä on? Juu. Kun katsoit mun videon, toivottavasti tykkäsit. Ja laita peukku ylös ja kommentoi alas, jos haluat toisen osan. Ja laita mulle Instagramin direktiin numeroita. Ja mun Instagramin nimi on Leval. Mut joo. Mennään seuraavassa videossa. Toivottavasti mahdollisimman pian. Moikka!